Tervetuloa Moon TV:n olutohjelman toisen kauden pariin. Minä olen Jarkko. Tervetuloa taas huikealle 8-osaiselle matkalle olut herkkumaailmaan. Mukana on tietenkin myös Markus. Moi. Hyvää iltaa. Markus, toinen tuotantokausi. Onko oluet parantunut tässä ajassa? Mitä luulet? No, varmaan käyneet vähän enemmän. Ja ehkä on nyt erikoisempia oluita kuin viime kaudella luvassa. Tähän ollaan tähdätty. Viimeksi oli vähän sellaista tavallista huttua ja nyt on ehkä pari erikoisuutta. Meillä on yksi herkku, Sour Ale, jota haluan erityisesti maistaa. Mutta Pasihan ei ole enää keskuudessamme, tai on, mutta kun ei se ehdi maanata, siksi on niin aikainen tiistain herätys, niin me korvattiin Pasi toisella miehellä, jolla on myös 4 kirjainta nimessä. Hän on urheiluhullujen ystävä. Hän on jalkapallofanina juuri oikea ihminen kommentoimaan oluita meidän kanssa. Hän on SAMI Sami. Moi Sami. Mua pelottaa. Niin, mitä kaikkia pelottaa aina ensimmäisen osan tullessa. Sami, oluen ystävänä, mikä on sun lempiolutmerkki? Toi on tosi haastava kysymys. Ehkä se on tän illan jälkeen Solmu. Kyllä, se pitää muuten mainita, että me olemme ravintola Solmussa, tai Solmupubissa, Kallion sydämessä Vaasan kadulla. Uutukainen paikka, hienot on ympäristöt ja oluitakin hanassa löytyy ja pullomuodossa hyvinkin monia. Muistot vielä edellisestä tuotantokaudesta on aika vahvat, etenkin sen takia, kun mä katsoin edellisen tuotantokauden tuossa työpäivän ratoksi tuossa viime viikolla. Ja ilmeisesti tänään on pienemmät tuoppikot. Toivotaan näin. Se meni loppukohden aika letkeeksi. Sitten Sami kertoi tosi ystävi, että sä on nähnyt vaan sen vikan jakson tätä kautta. Ja silti suostuit mukaan. No ehkä juuri sen takia suostuin mukaan, mutta lähinnä myös muuten vielä tunnetaan ohjelmista, jos ei kauhean paljon juoda alkoholia, niin sitten ajattelin jotain uutta, jotain erilaista olisi tarjolla tässä näin. Tämä on oikein mukavaa. Ei ole muuten varmaan parempaa tapaa aloittaa hyvää olutohjelmaa kuin mainiolla Ale-oluella, joten olisikohan aika hakea ensimmäiset oluet? Ehdottomasti. Markus, menehän nyt. Teen työtä käskettyä. Joo. Miten toi koiran turkki sun mielestä pitäisi harjata? Vastakarvaa vai myötäkarvaa? Karvaa. Joo, se pitää ehdottomasti. Urheilumiehenä tiedät, että nyt tulikin ensimmäinen olut sieltä pöytään. Markus, mitä me juodaan tänään? Juodaan tänään semmoista oikein hyvää peileiliä, eli Solmun oma peileilä. Sehän sattuu hyvin asiaan, koska mehän ollaan Solmupubissa ja tällä kertaa aloitetaan Pale Ale -oluella ja tosiaan Solmu Panimon omaa tuotantoa. Sami, sulla oli faktat hallussa tästä. Joo, mä kävin nopeasti tuossa baaritiskillä kysymässä vähän, että missä vitussa me ollaan. Ja me ollaan ilmeisesti Solmupubissa Vaasan kadulla ja Solmu Panimon oluita myös nautitaan. Ne ei ole sama firma, mutta samaan aikaan perustettu tuossa 2015 heinäkuussa, eli semituore homma. Niihin aikoihin, mun mielestä taas mennä elokuun ekalle päivälle, kun saatiin täällä Panimoa, tai täällä baarin ovet auki ja olikin sitten ensimmäisenä Solmun oma IPA ainakin hanassa. Taisi olla tää peilelkin melko nopeasti sen jälkeen, ellei jopa silloin. Ensi vaikutelmat, Markus, miltä näyttää? No, utuisa. Kullanvärinen. No aika tommonen simamainen, suodattamaton. Niin, siis suodattamattoman bissan näköinen, hyvin tommonen basic, mutta kauniin värinen kyllä. Oi, haju kyllä kertoo siitä, että taitaa olla aika hyvää. Joo, tää kyllä niinku samantien toi nenätuntuma on sellainen, että tästä oluesta minä saatan tykätä aika paljon. Paska puhet sikseen. Joo. Okei, otetaanpas. Otetaan. Noniin, hauskaa iltaa pojat. Chin chin. Joo. Mulla oli erittäin kuiva suu, kun mä rupesin tätä maistelemaan. Tää on ehkä vähän, voi olla kuiva sulle suoraan vähän kuivattava, mutta niin hyvähän tämä on kuin mikä. Mulle tuli ensimmäinen suuhun, itse asiassa aika oikein, aika semmonen simamainen ensipuraisu, joka katosi nopeasti ja sen jälkeen tuli erittäin hyvä humalanmaku. Joo, kyllä tää ihan seksiltä maistuu, että tässä on niinku lähdetty aika vahvalla oluen liikenteeseen tähän tuotantokauteen. Mä itse tykkään kanssa, tuossa on pieni sellainen mukava hedelmäisyysvire, ei kuitenkaan sellainen liian tunkeva hedelmäisyys, mitä nykyään tykätään näissä trendikkäissä peileileissä harrastaa. Et tullut tuossa just näitäkin kahlattua läpi tuossa viime viikonlopun aikana vissiin 11 erilaista IPAa tai peileiliä, niin sen on mun silmäpussitkin näköiset varmasti. Että Markus, Paleale ja IPA-ystävänä sun mielipide kiinnostaa yllättävän monia, jopa minua. Ensimmäinen kerta oli vähän sellainen arvuutteleva. Sä oot justiin näin, että sä toit hyviä pointteja. Tuosta on aika kuiva, imee kosteiden suusta aika nopeasti. Eli tässä on semmonen
sen tyylinen fiilis, eli en nyt tiedä ibuarvoja tai muita tästä, en katsonut niitä, lunttaa niitä, enkä lähde pätemään niillä, mutta siis aika tymäkkä on. Toisaalta toi humaluus ei ole tossa niin, tai humalaisuus ei ole niin jykevä kuin, että tätä on niinku helppo juoda. Mun pitää ottaa toiset teiset aukeaks tää vähän paremmin. Sitten on tässä kolmatta ja neljättäkin teistä, ja tää vammasta paranee nyt silleen, että niin, ehkä se on myös että niin suu pelästyy näin maanantaina näinkin tällaista humalaista juomaa, niin se vähän niin kuin kurkku vähän sumahti silleen sumppuun tosta. Mutta nyt kun ottaa lisää huikkaa, niin tähän mun rupeaa suu kuolaamaan. Tää on mielestäni aika herkullista. Joo, se on itse paras juttu tässä olueessa on ehkä se, että ensimmäinen huikkahan oli totta kai tosi hyvä, mutta se vaan paranee sen jälkeen. Et musta tuntuu, että täällä pystyisi kyllä ihan kunnon päiväkännit vetämään. Jos nyt olisi päivä, nyt on ilta, valitettavasti tässä loppuu tunnit kesken jossain vaiheessa. Senkin takia mä juon aika nopeasti tätä, kun mä en malta odottaa, että päästään maistelemaan vähän lisää, mutta ei missään nimessä huono aloituskalja tähän, tai ollut. Hei, no Markus, sen toisen huikan jälkeen mikä tilanne? No, kyllä se vähän niin kuin tosta aukeaa, mutta mä jään kaipaa tässä peileilissä vähän enemmän semmoista niin kuin makeutta, niitä niin kuin hedelmäisempiä flavoreita. Ne niin kuin jää tästä pois. Tää on aika tämmönen perususkollinen, niinku, tää niinku maistuu suomalaiselta peileiltä, sanotaan näin. Tää on niinku semmonen no nonsense, eli tässä on menty suoraan asiaan, mutta mä oon vaan itse semmoista vähän niinku hedelmäisempien flavorien fani, että tää on kyllä tosi tymäkkä tää suutuntuma tässä näin, mutta se on suhteellisen lyhyt kans, et ei tää nyt ihan niinku hirveesti niinku sinfoniat ei sois suussa, eli tämähän oli markettivahvuista. Tästä ei odottu revittelee mihinkään, että tää ei kohissu niinku Alkon ylähyllylle asti mitenkään. Niin jos mä ostaisin tätä marketin hyllystä ja mä haluaisin aleolutta perjantai-iltana, niin en mä ois pettynyt ollenkaan. Ei missään nimessä, että kyllä tätä lähtis kyllä tölkki jos toinenkin mukaan. Okei, Markus, ootko varmis arvosanaan? Arvosanaan on. Otetaan sama. Ei saa antaa plussia eikä miinuksia, paitsi vähän humalassa. Nyt pistit pahan. Mä lähden nyt siis ihan vaan mun omalla mittapuulla. Mä lähden sen kummemmin vertailemaan. Tuossa mainittiin 6-6 Mika. Niin. Lähdäänkö me myöhemmin illalla sun mittapuun? Voit lähteä. Keisarin 6-6 on hyvä. Se on niinku apatyylinen. Se on enemmän sitä jenkkityylistä semmoista runsautta. Tää on tosi kuiva. Eli jos tykkää kuivista peileileistä, niin tää on ehdottomasti testaamisen arvoinen. Ei varmaan saa kovin monesta paikasta. Solmupubi. Tervetuloa tänne näin. Mun omalla mittapuulla mä joudun antamaan 2,5. Mä kamppailin tässä silleen, että niin musta tuntuu, että tää tosiaan voi kompastua, että tää jälkimaku lähtee hyvin nopeasti suusta veke. Jos tää jäisi, niin kuten viime kaudella käytin usein sanaa, jäisi soimaan suuhun pidemmässä aikaa, arvosana nousisi enemmän. Mutta nyt tää kyllä huomaa, että ehkä markettivahvuus voi vähän kompastuttaa, mutta silti mä kamppailin tässä 3.5 välillä itse. Ettei tehdä, anneta huonoa kuvaa, että voitaisiin puolueellisia, niin ehkä mä annan 3 tässä vaiheessa. Joo, no mä taas oon mielellään puolueellinen, koska jos mä annan tässä hyviä arvioita tästä oluesta, niin ehkä ensi kerralla, kun mä tuun tänne, mä saan tämän taas ilmaiseksi. Niin mä lähtisin nelosella liikenteeseen, ja koska mä kyllä tykkään tämän mausta. Ja etenkin nyt tällaisena illan ensimmäisenä, tai siis anteeksi tämän viikon ensimmäisenä myös oluena, niin ehdottoman hyvä ja ottaisin toisenkin, ellei täällä olisi tarjolla myös jotain muuta, mitä meidän täytyy kokeilla. Tuo on erittäin hyvä. Mä nyt tarpeeksi tuossa 4.45. Se tulee arvosanataulukko, ei turvallakaan ruutuun, vaan pitäkää itse huoli siitä, jos pidätte näistä kirjaa. Eka olut oli siinä. Mä yritän seurata vielä tässä vaiheessa Markuksen jälkeä ja että mä en juoisi liikaa ekassa alueesta, mutta ainakin katsotaan, mitä kauan pysyn tässä. Mä olin hyvä isäntä, otin itse se, missä oli eniten. Niin nää ei siis normaalisti tarjolla näissä laseissa, nää on nyt vähän niinku esteettisyyden vuoksi. Tässä näet siis nää jo isoja tuoppeja meille. Niin itse asiassa he näkivät meidän eilisen tuotantokauden ja sen takia sanoit, että kenties riittää pienet tuopit tällä kertaa. Joten siitä lähdetään liikkeelle. Ensi viikolla meillä on luvassa jotain todella herkullista keväistä ja kesäistä, joka sopii erittäin hyvin tähän lämpimään tammikuuhun. Joten nähdään viikon päästä olutohjelman toisen tuotantokauden merkeistä. Ensi viikkoon rakkaat katsojat. Moi.